Tossahan se näkyykin. Tiputi yhden. Vasemmalla meni se toinen. Me taas mennä luukusta alas. Taas mennä luukusta. Audi terjäs. Menee ykköskerroksella joku aseessa, jos kuulit sen lataas. Minä latasin äsken utsi. Joo, ja mä latasin pistooli. Kuoli. I'm going in. Vittu varmistettu. Se annesta se hiilaa vaan se on. No, mennään, mennään. Mene vasurista. Se on hiilannut se oli. Ai vittu, no niin. Ei kattonut mitään suuntaan näkö kiipesis. En. Onks tossa joku? Oh, kakkoskerroksessa. Oh. Nice. Target down. Reload. Nyt Harri, sä tiedät mitä pitää tehdä. Edessä on ramppi. Kyllä. Oikeelle. Oikeelle. Siellä on hyvä. Siellä muuten ammutaan, älä. Aseet automaatilla. Ei. Älä. Mitä? Vittu mitä riamu idiootteja. Vittu, miten ei voi osua? Mä lähden puskettu ne oikein, suoja. Nopeasti, eli